Ilmi pyörii. No niin, terve vaan kaikille. Tänään mä kerron tarinan tällaisesta mun sijoitusyrityksestä. Ostin kesällä V8 Audi S4 manuaalin vaalealla Recaron nakkasisustalla. Mä ajattelin, että mikään ei voi mennä vikaan. Eihän tietysti mikään voikaan mennä vikaan. Tässä on upein auto. Yksi upeimpia autoja, mitä koskaan on tehty. Manuaali V8. Ei sellaista joka päivä ole. Mutta tällaisen ylläpito vaatii rahaa ja sitähän mä en aina ottanut sit ihan täysin huomioon. Niin kun, vaikka kaikkialla aina foorumeilla sitä varoitellaan, että pienikin vika tulee, niin saat kaivaa kättä taskuun. Mutta V8 sekoitti ajatukset. Tässä autossa on kuitenkin yksi ongelma. Ja se on vauhtipyörä. Se alkaa oireilemaan siinä vaiheessa, kun auto lämpee kunnolla. Se on hirveän hankala nyt demonstroida sitä. Moottorin käyntiäyni ei muutu millään tavalla. Kytkimen tuntuma ei muutu. Vaihteet menee ihan yhtä sulavasti silloinkin sisään. Mutta kierrosten mukaan auto vispaa ja se ei sitä lopeta, kunnes auto on taas kunnolla jäähtynyt. Se vauhtipyörä on näissä kohtuullisen yleinen tyyppivika. Myöhemmin sitten V7-korissa ne on sen korjannut. Ja kerran kun se sinne vaihtaa, niin sitä ei tarvitse enää koskaan miettiä. Nythän tässä on tilaisuus laittaa sinne vaikka kevyempi vauhtipyörä ja silloinhan koko autosta muuttuu taas asteen verran hauskempi auto ajaa. Manuaali V8 ja kevyt vauhtipyörä, siinähän sitä ollaan. Mä olin ennen se jätkä, joka aina höpötti kaikille, että mikä ihme niissä isoissa koneissa viehättää. Että onhan tällaisessa 1.8 turbo mehupillissäkin siisti olla, kun turbo suhisee ja auto liikkuu kovaa. Mutta siinä vaiheessa, kun hyppäsi V8 puikkoihin ja vielä manuaali V8 puikkoihin, eihän automaatti samalla lailla fiiliksiä herätä tällaisessa autossa. Niin mä muistan, kun mä painelin moottoritietä kotiin ja aina silloin tällöin kävin pikkusen kaasulla ja otin sellaisia niin kuin herrasmiesmaisia kiihdytyksiä, niin mä muistan ajatelleeni, että hittotaan siisteitä ikinä. Ja sitä se onkin. Ja mun mielestä tämä auto on ollut täydelliseltä aikakaudelta tuotos. Tää on edelleen tosi mekaanisen tuntunen laite. Kokonaisuus on sellainen, että sä tunnet sen tien, sä tunnet missä sun ratti menee. Sä niin kun pystyt hyvin hallitsemaan tätä autoa. Mutta tässä on kuitenkin kaikki ne mukavuudet, mitä sä edelleen nykyautotakin haluaisit saada. Eli vakkari ja hyvä äänentoisto ja sähkönahkapenkit ja kattoluukku ja no on siellä joku Nokian lankapuhelin mukana ja on siinä aika vanhentunut navigaattorikin. Mutta ne ei ole sellaisia asioita, mitkä häiritsee. Sun ei tarvitse säätää ilmastointia näytön kautta, vaan homma toimii fyysisillä näppäimillä ja mikään ei tempuile, mikään softa ei kiukuttele sulle tämän auton kanssa. Vaan sä pääset ajaa autoa, nauttii autosta. Siinäpä se. Se on kaikki mitä